Terve kaikki! Minä olen Tsiba ja minä pidän indie-peleistä. Minä pidän siitä, että minä saan paljon indie-pelejä pienellä rahalla. Jos olet samanlainen kuin minä, kannattaa niin suunnata katse Humble Bundle 4, mikä on vielä muutaman päivän myynnissä. Saat siis ihan omalla valitsemallasi summalla ostaa 5 loistavaa indie-peliä. Mutta jos maksat tarpeeksi rahaa, saat lisäksi 2 bonuspeliä sekä vielä niin edellisen Humble Bundlen pelit, eli saat 12 indie-peliä naurettavan pienellä summalla. Minä nostan ne tässä jaksossa kaikki Humble Bundle 4 ja sen bonuspelit. Niin. Eli millaisia pelejä on kyseessä, sinä kysyt? No, menemme katsomaan sen nyt. Ensimmäiseksi arvostelussa on Jamestown. Peli kuuluu luotihelvettiräiskintöjen ankaraan lajityyppiin, ollen länsimainen näkemys tästä perinteisen japanilaisesta genrestä. Erikoisella juonella varustettu Jamestown on kuitenkin paljon aloittelevystävällisempi kuin useat muut tällaiset pelit. Ensimmäiset kentät eivät ole kovinkaan pahoja, ja luotihelvettiummikotkin pystyvät tulla peliin mukaan. Peli kuitenkin vaikeutuu tasaisesti, ja viimeinen kenttä, vaikeimmat vaikeustasot sekä pirulliset haastetehtävät tarjoavat varmasti haastetta kokeneillekin lentelijöille. Peli on visuaalisesti erittäin kaunista pikselitaidetta ja orkestraaliset musiikit luovat maukasta tunnelmaa. Kaikki Kaven legendaarisista arcade-räiskinnöistä tutut elementit ovat mukana, kuten erityyppiset alukset, värikkäät vihollisluodit sekä oman aluksen pienen pieni osumakohta, josta huolimatta kuolemia tulee tasaisen tappavaan tahtiin. Rahaa keräämällä saa nostettua Wound-mittaria, jonka täytettyä voi muuttua voittamattomaksi muutamaksi sekunniksi, jonka jälkeen pelaajan ammusteho ja pisteet kaksinkertaistuvat. Niin kauan kuin pelaaja saa kerättyä lisää kultaa mittariin. Wountin oikea-aikainen käyttö onkin elinehto selviytymiselle eli vihollislaumojen ottaessa ylivallan ruudusta. Erittäin hyvä peli on siis kyseessä, ja annankin sille arvosanan 9/10. Pelissä on myös maksimissaan 4 pelaajan co-op-tila, jolloin pelaamista tulee vielä paljon hauskempaa. Netin yli yhteistyö ei kuitenkaan onnistu. Seuraavakin peli on mielenkiintoinen. Shank on sarjakuvamainen beat'em up, jossa on upea graafinen tyyli sekä monipuoliset kontrollit. Shankilla on käytössä aseinaan veitset nopeita hyökkäyksiä ja moottori saa voimakkaita hyökkäyksiä varten. Shank pitää mukanaan myös tuliluikkuja, kuten haulikkoa sekä granaatteja. Yhdistettynä suhteellisen vapaaseen kombottamiseen Shankissa on sulava, joskin useita näppäimiä vaativa taistelusysteemi. Siksi peli onkin huomattavasti parempi pelata padillä. Shank on suhteellisen suoraviivainen peli, joka ei tarjoa paljon yllätyksiä. Hakkaat pieniä ja isoja roistoja, määränpäänä se kentän lopussa odottava bossitaistelu. Pelissä on normaalilla vaikeustasolla loputtomat elämät ja runsaasti jatkopaikkoja, joten turhauttava se ei ole. Monipuolinen kontrollisysteemi sekä mainiot grafiikat ja animaatiot tekevät pelissä nautinnon pelata. Peli sisältää paljon verta ja raakoja surmia, joten se ei sovi perheen pienimmille. Kokonaisuutena Shank on nautittava peli, ja etenkin tappelupelien ystävien kannattaa kokeilla sitä. Peli on saatavilla myös Xbox 360 sekä PlayStation 3. Annan sille arvosanan 8,5, mutta ottakaa huomioon, että en ole pelannut tätä peliä kuin muutaman kentän, jota saisin arvostelun nopeammin ulos. Ihan teitä varten. Tästä pelistä voisin puolestaan puhua vaikka kuinka paljon. Super Meat Boy on yksinkertainen tasohyppelypeli, missä superlihapoika lähtee laastertytön perään ilkeän tohtori Sikiön varastettua tämän. Tästä alkaa satojen kuolemien värittävä matka. Meat Boyn kontrollit ovat yksinkertaiset ja tarkat. Meat Boy voi ainoastaan juosta ja hyppiä. Lisäksi repertuaariin kuuluu kiihdytys sekä seinähypyt. Meat Boyn ohjaamisen täytyy olla pelissä todella tarkkaa, minkä takia suosittelen tähänkin peliin Xbox-ohjanta tai muuta vastaavaa. Pelissä on vaikka kuinka paljon pelattavaa, sillä jokaisesta kentästä voi avata vaikeamman version Dark Worldiin ja siinä on myös paljon salaisia kenttiä. Ympäri peliä löytyy vaikeista paikoista laastareita, joita keräilemällä avaa uusia hahmoja peliin, ja hahmot ovat eri peleistä, kuten Bit Tripistä, Half-Lifeista ja jopa I Wanna Be The Guysta. Näillä hahmolla on erikoiskykyjä, joka saattaa auttaa pelaajaa tietyissä tilanteissa. Pelin saa Steamista myös kenttäeditorin, ja pelaajien tekemiä kenttiä on jo vaikka kuinka paljon. Peli on rennon alun jälkeen jatkuvasti vaikeampi, ja se tulee todennäköisesti aiheuttamaan monia tuskan hetkiä. Tämä ei kuitenkaan haittaa, sillä vaikean kentän voittaminen pelissä tuntuukin sitten kahta makeammalta. Pelissä myös huomaa mahtavasti oman kehityksensä, sillä aluksi vaikeat asiat muuttuvat pelaajan kehittyessä helpommiksi. Tämä tekee pelistä todella addiktoivan paketin. Uskomattoman upean soundtrackinsa kanssa Super Meat Boy on aito moderni mestariteos. Joskus se saa pelaajansa hermoraunion partaalle ja peliin syntyy aito viha-rakkaussuhde, mutta rakkaus lopulta voittaa.
Ainoa mahdollinen arvosana tälle pelille minulta on täysi 10. En voi kehua tätä peliä tarpeeksi, ja teidän kaikkien pitäisi todellakin kokeilla sitä. Se olisi täysihintaisena pelinäkin jokaisen euron arvoinen, ja Humble Bundlen hinnalla sen sivuttamisen pitäisi olla rikos. Pit Trip Runner on vähän erilainen tasohyppelypeli kuin normaalisti. Sinä et voi liikkua itse, vaan tehtäväsi on hyppiä, potkia ja liukua oikeaan aikaan. Osuessasi johonkin, joudut takaisin kentän alkuun. Peli on alun jälkeen aika vaikea ja pisimmissä kentissä turhauttava. Kentät voivat myös vaatia ulkoa opettelua. Keräämällä kentästä kaiken kullan, pääset bonuskenttään keräämään lisäpisteitä. Peli käyttää tyylikkäitä 8-bit-tyylisiä grafiikoita chiptunen raikatessa taustalla oikeaoppisesti. Bit Trip-sarja on kiinnostanut minua jo kauan, ja tämä oli ensi kosketukseni siihen. Runner on tyylikäs, mutta pelinä se ei ole mikään mestariteos. En mene sanomaan sitä huonoksi, sillä kontrollit toimivat hyvin ja pelissä on pintapuolin kaikki hyvin kunnossa. Se on kuitenkin välillä todella ärsyttävää sekä itseään toistava, eikä tuota Meat Boyn tavoin samankaltaista tyydytystä. Pelisarja on kuitenkin omalaatuinen ja toivon, että muitakin sen osia saadaan myöhempiin Humble Bundleihin. Arvosanaksi pärähtää tälle tuotokselle 7/10. Ja sitten olisi vuorossa viimeinen peli virallisesta bundlesta, eli Night Sky. Siinä sinä ohjaat mustaa kuulaa, joka liikkuu erilaisten alueiden lävitte. Kuulalla on alueessa riippuen erikoiskykyjä, joita pitää käyttää oikein edetäksesi. Visuaalinen tyyli ei ole maata mullistava, mutta toimii. Peli on suhteellisen simppeli fysikaalinen putslepeli, mutta joka tapauksessa hyvä lisäys bundleen tämäkin. Vaihtelua huoneiden välillä on tarpeeksi, eikä peli ole myöskään turhan pitkä. Paljon enempää pelissä ei oikein voikaan sanoa, joten annan sille 7.5/10. Hyvä peli. Ja sitten bonuspelien kimppuun. Gratuitous Space Battles, Gratuitous Space Battles on avaruusstrategia, mutta ei kovin perinteinen sellainen. Pelissä näet vihollisesi laivaston ja sinun pitää kasata heitä vastaan vastarinta. Pelaaja rakentaa alusten osia yhdistelemällä uusia laivoja, mutta paremmat osat maksavat tietysti enemmän rahaa. Pelaajan pitää rakentaa armeijansa tehtävän annetun pilotti- ja rahamäärän mukaan, ja isommat alukset vaativat tietysti enemmän tauhkaa sekä miehiä. Pelissä voi myös säädellä yksiköitä syvemminkin, vaikka kuinka monella tavalla, mutta omat aivoni eivät tietenkään tällaiseen kyene. Pelin sotimisvaihe on kokonaan tietokoneen kontrolloima. Kartalla näkyy monenlaisia mittareita ja tekstejä, joista näkee taistelussa tarkempaa tietoa. Taistelu on hauskaa katsottavaa, mutta kestää normaalinopeudella kauan. Nopeutta voi kuitenkin säädellä mielensä mukaan. Taistelun lopuksi näkee yksityiskohtaiset statistiikat taistelun kulusta. Jos tykkää säätämispeleistä tai strategiasta, Gratuitous Space Battles kannattaa testata. Itse en ole tämän pelin oikeaa kohderyhmää, mutta annan sille silti omalaatuisesta ideasta ja hyvästä toteutuksesta 7.5. Viimeinen pelimme on vanhan Cave Story Freeware-pelin remake. Pelissä on mukana uudet grafiikat ja musiikit, mutta vanhat musiikit tosin peittovat nämä uudet kevyesti. Uudet grafiikat ovat uskollisia alkuperäiselle ja toimivat. Jos joku ei mukaan ole tätä ilmaisten pelien legendaa aikoinaan pelannut, kyseessä on toimintatasohyppely, jossa Quote-niminen robottipoika tippuu mimingojen, jänisten kaltaisten otusten kasvattamaan kylään. Tässä lähtee kevyesti perusloikkaa mielenkiintoisempi ja vaihtelevampi peli, jossa on paljon vaikutteita japanilaisista roolipeleistä sekä esimerkiksi Metroideista, vaikka tässä pelissä onkin yleensä aina tiedossa seuraava päämäärä. Vihollisilta voi kerätä aseisiin kokemusta, joka kehittää mane maksimislaan 3. Vahinkoa ottamalla ne kuitenkin menettävät kokemuksen, ja sinun pitää jälleen kerätä sitä takaisin. Jos tätä peliä et ole pelannut, olet sen itsellesi velkaa. Cave Story on nykypäiväisten indie-pelien isä, olen alunperin kokonaan yhden ihmisen kehittämä. Annan remakelle arvosanan 8.5/10, yksinkertaisesti siksi, että uutta sisältöä ei juurikaan ole, ja cutscenejä ei voi vieläkään skipata uusinta yrityksellä, mikä vaikeimmissa bossissa ottaa välillä pahasti aivoon. Ja jos joku tarvitsee vielä mukaan lisää suostuttelua, 5. pelistä tulee bundlen mukana niiden soundtrackit. Hauskoja pelihetkiä kaikille ja näkemiin! Minä olin Tsiba.